Tärkein työ ikenien ja hampaiden hyvinvoinnin eteen tehdään kotona. Apua, ikeneni vuotavat verta. Täytyy varata aika hammashoitoon. Hyvä Kalle, kun tulit. Sinulla näyttää olevan iän tulehdus. Saanko kysyä, millä puhdistat hammasvälisi? Mitä tarkoitat? Pesen hampaani sähköhammasharjalla. Hyvä Kalle, kun käytät sähköharjaa. Sen lisäksi sinun olisi tärkeää puhdistaa hammasvälisi päivittäin. Muuten huomattava osa jää puhdistamatta. Sinun kannattaa käyttää hammaslankaa ahtaissa hammasväleissä. Langasta on hyötyä reikiintymisen ehkäisyssä ja tänne takahampaisiin ja muihin suurempiin väleihin sopii paremmin käyttää hammasväliharjaa tai harjatikkua. Lanka ei ole paras mahdollinen väline kaikenlaisten hammasvälien puhdistukseen. Väliharjat ja harjatikut ovat tehokkaampia kuin lanka vähentämään plakkia ja ientulehdusta. Sinä tarvitset molemmat käyttöösi. Eikä niin monenlaista välinettä. En jaksa. Annas kun mietin hetken. Nyt keksin. Markkinoille on tullut juuri uusi Plackers-tuotemerkin innovaatio, All-in-One Interdental Tool. Se on lankaimen ja harjatikun hybridimalli. Haluaisitko kokeilla? Saimme niitä juuri näytteenä vastaanotolle. No miksipä ei? Tätähän on helppo käyttää. Lankaosa sujuttaa helposti hammasväliin ja nämä harjakset vierovat tiiviisti ja mukavasti ikeniäni. Onpa miellyttävää, aivan uusi tunne. Pelkäsin tätä turhaan. Kalle, hyvältä näyttää. Mitä olet tehnyt? Ikenesi ovat terveet, verta ei vuoda, eikä tulehduksen merkkejä tai plakkia ole hammasväleissä. Käytin Plackers All-in-One Interdental Toolia. Se on helppo ja mukava käyttää. Hienoa. En enää tiedä, miten neuvoa sinua. Kiitos, kun pelastit minut. Kalle, sinä olet pelastanut itse itsesi. Ole kuin Kalle. Älä kärsi ientulehduksesta. Kokeile Plackersin uutta innovaatiota, hammaslangan ja harjatikun välimuotoa. All-in-One Interdental Toolia.